on suuri päivä. Kuvaamme ensimmäisen osan videoa nimeltä Kallen seikkailut. Tidi! Hän on Kalle ja hän johtaa kaikkea seikkailumme. Hän katosi. Siinä hän on. Suuri Kalle. Hän pomppii. Mutta nyt itse seikkailun pariin. Se lähtee. Sieltä saapuu Kalle. Mitä hän aikoo? Hän hypätä lätäkköömme? Hän hyppää! Mikä? Hän kuolee! Auttakaa! Hän on elossa, hän sätkii! Osaako hän sätkeä pois? Kyllä! Hän on mahtava Kalle, joka osaa tehdä mitä vain. Hän on mitä vain mies. Ei ole setämies, eikä tätimies vaan. Mitä vain mies. Siinä hän pomppaa. Siinä hän pomppaa. Hän liusuu hienosti. Kalle on yli. Pomppii. Hän on kuolemassa. Hän voi pelastaa vain ihme. Sinne hän pääsi. Ihme pelasti hänet. Minne hän nyt menee? Tässä on filmieditori Aku. Missä hän on? Hän on kadonnut. Siinä on häiriköijä! Ja siinä on taas Kalle. Hienosti pomppimassa. Mitä hän tekee? Hän kuolee. Kaikki seikkailu päättyi tällä kertaa hyvin. Hyvästi. Sponsors by Rapala and Mr. P Corporation.